siis sarastuksia teos on jatkoa Pimeän tuntu, kulkeminen sarastuksien halki teokselle, joka tapahtuu pimeässä. Tässä tämän teoksen keskellä niin kuin esiin nousee asioita enemmän, mitä siellä, siis valoon nousee asioita enemmän kuin siinä. Runollinen fragmentaarisuus näissä kaikissa, tämmöistä kieltä käyttäisi, että tämä on niin kuin runollinen teos, että tulee esiin erilaisia niin kuin tavallaan vähän niin kuin lauseen kaltaisia kohtauksia, jossa tulee niin kuin esiin niin kuin joku tavallaan niin kuin ilmiön ulottuvuus. No se on kiinnostavaa, että mennään semmoisiin niin kuin pohjamutiin sillä lailla, että ei ole niin kuin vaikka niinku musiikki, jos tässä nyt kuuluu sitten sitä meidän kuorolaulua vaikka, niin se on niinku semmoinen niinku erilainen musiikillinen elementti kuin jossain, missä niinku muusikkona yleensä on. Mä oon koulutukseltani lavastaja, niin sit tää on tosi erilainen tapa silleen niinku tehdä töitä, kun lavastajat yleensä silleen niinku perinteisemmässä niinku teatterissa esimerkiksi, niin ehkä tekee enemmän niin kuin silleen kuvaa, mutta tässä tehdään ehkä enemmän tilaa. Olen tottunut työskentelemään tosi paljon yksin, niin tässä oikeasti se kollektiivisuus on jotenkin ihmeellistä, että niin kuin tämänkin projektin aikana jotenkin sen huomannut, että se vaatii niin kuin yhdessäoloaikaa paljon ja siinä tilassa olemista. Semmoinen kaikki, mikä jo on, niin miten se puhuttelee ja niin kuin semmoisen hiljentymisen tai niin kuin tietynlaisen niin kuin tarkkaavaisuuden myötä. Sarastuksen esitykseen mahtuu 15 ihmistä kerrallaan. Meitä on 8 esiintyjää ja me kuljetaan yhdessä yleisön jäsenien kanssa. Asiat on niin hienovaraisia, että se, just se henkilökohtainen havaitseminen ja kokeminen on niin kuin ehkä mahdollista vaan pienessä ryhmässä.